Jousun teemme, tervetuloa takaisin Monstrumiin. Elikkä viime kerralla me päästiin tässä se edellinen, mitä mä sit, se ensimmäinen monsteri läpi, se mörsari. Ja nyt meillä olisi ees ne kaksi muuta. Mitäs ne olikaan? No, se creeper ja sitten se toinen, mikä tulee ilman mitään merkkiä. Jeep, lightery, nice. Jättikö mitä? Pakko taas sanoa tästä, mä mainin tästä heti edellisessä videossa. Mun kuulokkeet hajosi ja... Mä en todellakaan kuule kunnolla mitä. Tähän on hirveä tunne. Täällä välkkyy kaikki valot, nyt tiedättekö mitä? Se on se yksi. Se on se yksi. Fucki, hiljainen, matafaka. Tää vaan tuu tänne. Kyllä täällä välkkyy valot, mutta mä en tiedä välkkyykö ne kuitenkaan silleen, niin kuin, että se ei voisi olla se yksi. En halua ottaa selvää, ainakaan vielä. Tai itse mä haluan ottaa sitä selvää ja mä aion tehdä sen silleen, että mä etin jostakin jotain, mitä mä heitän. Taikka mä etin tämän, mikä tää onkaan. Herätyskello. Ja nakkaa sen sitten. Tuomman otetaan tosta mukaan. Joo, ei, se on tossa iso jäpä. Se on se iso jäpä. No. Sillä ei ole väliä, mikä monsteri täällä on. Vai se millä on väliä, mitäkö me paetaan täältä. Ja me ei tällä kertaa paeta sillä kumiveneellä, joten me ei periaatteessa tarvita nyt ollenkaan tätä. Nope. We don't need this. Duck tape. Herätä se tonne. Hei. Se kotselevi, että mä olisin voinut käyttää sitä jossain näistä. We fuck. Elikkä mennään alakertaan. Katsotaan sitten tältä kannalta. Olisiko täällä mitään? Joo, welding kitti. Elikkä se on yksi askel lähemmäs sukellusveneettä. Entäs täällä? Tiedätkö mitään? Me tarvitaan sukellusveneeseen lamppu. Meillä on kaikki muu. Menee vähän liian hyvin. This is going bit too well. Vähän liian hyvin, vähän liian hyvin. Mä pelottaa nyt. What the fuck, mikä tää? Joo, fuck this. Missä se on? The fuck, where is that motherfucker? Where's the mofo? Where's the mofo? Watch your step. Se tulee tänne, kattokaa vaan. Se mofo tulee tänne. Siinä se kuuntelee, kun mä vedän tän päälle. Kuulen, että se perspano kävelee koko ajan kauemmas. Joten ehkä mä uskon ottaa tuon äkkiä. Pistän juoksuks nyt. Fuck this! Fuck this! Vitsit, ylös vaan! All the way up! Pääkannelle. Tätä me ei tarvita enää. Joo, yes. Se meni ihan okei. Okay. Se meni ihan okei. Okay. It went pretty well. Pretty well. Fucka, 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 fucka. Joo, ja hei, mulla mainittiin noista... Joo, mulla mainittiin, että nuo saisikin niillä piheillä. Niillä voimapiheillä auki. Mä en tiennyt sitä. Mutta hei, kiitti vinkistä, kuka sitä mulle sanookaan. Oikeesti, todella hyödyllinen tieto. Nyt, joko voimapiit
Tässä lamppu suora. Motherfucking lamppa. Okei, okay, me ollaan ollut täällä. Täältä me on lähdetty. Anna ku arvo, kamera. Ei ollut. Tullut keittiö. Ai me tätä kautta tultiin. Mikäs tää on? Lamppu! Oh fucking course not. We don't have a lamp. Täällä meillä on. Vinyylilevy. Taskulamppu. Okei. Okay. And here we have... Nada. Mikä toi? Kopteri avaans. Okei. Okay. En mä niitä kyllä ehtinyt, mutta otetaan. Mennään sitä välistä. Noin. No, oh, you didn't. Tuommoinen valotikku. Elikkä en mitään hyötyä. Let's run for it. Fuck. Fuck. Now, big. Fuck. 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 Me löydettiin. Me fucking löydettiin se. Tässä ajassa. Paljon me? 10 minuuttia. Harmi, me saatiin nyt se iso paska meidän mukaan tänne, mutta... What? For real? Sukellusvene. Come over here. Come over here. Että se on oikeesti... Jäpä kävi vaan avaa ove. Hei. Sit sä lähti kävellä. For fuck's sake. Me ollaan niin lähellä oikeesti sukellusvene pako. Se kun me päässään vaan sinne ulos, jossain alas. Alakannelle sinne tota pohjalle, niin... Se on siinä. Voi helvetti. Mistä mä pääsin pihalle? Close stick, no thanks. I don't need that. Täällä on tommonen portat, mistä mä pääsen alas. Se on se kaikkein tärkein juttu. Note to self. En lue. Nauhuri. Hey mom, hey dad. Hey. Still that work shit, but doing some solar work at the bottom of the ship. I decided to want some company. Idiootti! Mun ei todennäköisesti tarkoitus laittaa sitä soimaan. Vaan mä luulin, että mä voin ottaa sen, mä muistelin. Hey Chekhov, oot sä tulossa? Mä oon ottanut tässä ikuisuudesta, että sä tuut tänne huoneeseen. Mä kuulen, että se paskinen liikkuu jossain täällä. Mä en yhtään varma, että missä. Mä en löydä mistään sitä helikutin rappua nyt. Meidän pitäis päästä pois täältä. Raput löydetty. Ja varmaan se yksi löytää minut nyt. Voi vitsi, se on jossain täällä. Oh. Äläkä kuole tommoseen tällä kertaa, please. Kaikista mahdollista paikoista fucking konehuone, et oo tosissas. Kone maara fucking huone. For fuck's sake. Etkä tule tätä kautta. Et jumalaista tule tätä kautta. Tuonne, perälle.
jos on nyt. Etkä roiska sen naamalle. Okei, me ollaan täällä. Mä on pakko mennä alemmas. Tästä läpi. Okei, tosta ylös. Sitten kun mä pääsen täältä paikasta läpi, mä pääsen sinne toiselle puolelle, missä on ne, tässä sukellusvene. Elikkä todennäköisesti tänne päin näin. You motherfuck. Et tapaa mua. Tästä alas. Nyt ollaan pohjalla. Ja sukellusvene on täällä. Tunge se. Mitäs sitten? Mitä mä teen sitten? Launch sequence initiated. Sealing room doors. Pressurizing room. Charging vehicle. Joo. Niin olikin niin. Tää paskiainen tulee tänne. Fuck you! Oikeesti, pääs mut äkkiä piiloon johonkin. Siinä ovi, mene sinne. Uskallanko mä mennä jo takaisin? Joo, en. Punainen valo. Punainen valo merkkaa kuolemaa. That shit means dead. Miten mun pitäis tässä toimia? Kaikkien motherfucking paineiden alla. Alakerta. Downstairs. Siellä se on. Hyvä, jokse ohi. Läkää pitkä. Aha, sä hajoudit se. Mitä vitsiä minä sitten te? Juokse! Juokse, niinkö se paskia ei tulee! Juokse! Run, läkää määrä fucking window! Sup. I wasn't quick enough to stop the monster getting in and stop. Sä et pääse karkaamaan, jos et sä siirrä sitä paskaa tietysti ove eteen. Mä huomasin, että sä voi siirtää. I wasn't quick enough to stop the monster getting in and the lands council has been destroyed. I'll need to find another means of escape. Well. Fuck! En sitten tietenkään niin yksinkertainen voinut olla. Mä roskis sitten mun naamalle, niin. Oi vitsi, konehuone. Paras huone kaikista mahdollista. Toi jäbä. Mitenkä myös saadaan virtaa tännekin? What the fuck? I hate this shit. I'm so dead. Oh, katsotaan sitten tänne, onko täällä meitä. Haloo. Kettinkiä, emme enää haluta karata sillä lailla. Siinä on lasi, eikun muki joo. Taas puhelin, mut kun meillä ei oo virta. Note. Joo, otetaas. Ei sillä, et me tehty sillä enää mitään. Nada! Ei mitään!
Oikeasti. Miksi ei kukaan kertonut mulle, että sen tyypin kanssa pitää painia tossa niinku sinne mennessä? Tai pidät tästä ulkona? Voi vitsi, nyt se tulee ihan sairaan nopeasti. Hyi saakeli. Eiks täälläkään oo mitään? Toimisko? Koska me Vinkverillä opittiin se, että kun me heitetään tavaraa johonkin tolleen ove, se tulee jos se nyt haetaan tuon oveen, mutta tuossa oli tuolla tuon oven takana jotakin. Sitten kun päästään sinne paskaan silleen touhuumaan, sitten me saadaan tehty sille juttuja ja tälleen näin. Sitten me oikealla pojan painoin nappuloita ja tämmöistä blububub. Me saadaan virtaa tänne, soitetaan 112 ja meidät haetaan tälleen rannikkovartiosta, että yeah, you're safe now. Tekis meille niin kurkat, että kuku! Ei se hajonnutkaan. Se olisi voinut toimia. Miks? Miks? Mä en tehnyt yhtään sitä sukellusveneettä. Siis joku sanoi mulle, että helikopterillakin olisi vissi jonkinlainen pomotaistelu. Sähän se tästä puuttuukin. Riko se ovi! Riko! God damn it! Break the door down! Joo, mulle riitti. Ota minut. Take me my love. Älä tuu! Fuck! Oikeesti mä jäin risoamaan tuo sukellusvene. Siis me oltiin niin lähellä, me oltiin näin lähellä, sitten kun tuo paska tuli sieltä, se niinku tuli pisti se hajalle. Miksi mulle ei kukaan kertonut sitä? En tarkoita, että ei just tuonne kertonut. Tää peli ei kertonut, että pidättele sitä helikutin örkkiä niin kauan. Mistä minä olisin tajunnut, että hei, kato, se on niin fiksu, että seuraavaksi päättäis sukellusveneellä. Sitten se murskaa se, sitten se tuhoaa mun haapet paosta ja kaikkea mahdollista ja ihan hanuristoa. Tosiaan! Tää oli Monstrum. Toivon, että tykkäsit. Jos tykkäsit, tilaa ja kommentoi niin poispäin. Mä katson taas seuraavassa videossa. Se on moro. Etkö sä oikeesti jumissa? Mä voin ihan tehdä samaa juttu kuin viime. Pysy kuule omalla tontilas apiin. Avaan perheessä. Että se ei oo mitä tein.